herra puhemies! Myös minä nostan esiin Espoon. Espooseen muutti vuonna 2018 5 000 henkilöä, joista 4 000 oli vieraskielisiä. Vuonna 2019 lukumäärä oli 4 111, ja näistä 67% oli vieraskielisiä. Tässä sote-rahoitusmallissa ei ole huomioitu ollenkaan rahoitustarvetta liittyen vieraskieliseen väestöön. Kaksikieliseen kyllä on, mutta vieraskielisen väestön rahoituspohja on riittämätön. Ja kysyisin teiltä siitä, millä tavalla pääkaupunkiseudun ja Uudenmaan kunnat selviävät näistä palveluista. Muun muassa Espoossa vieraskieliset ovat yliedustettuina kalliissa palveluissa, kuten lastensuojelussa ja työttömyyden hoidossa, ja tilanne on kestämätön. Jotta me saamme sote-uudistuksen maaliin, rahoituksen on oltava riittävä, ja teidän tulee nähdä suuret kaupungit, kuten esimerkiksi Espoo. Millä tavalla vastaatte tähän kysymykseen?